Let's Zumba! Tämä on Zumba. Uskomaton tanssimiseen perustava koko vartaloa muokkaava, lihaksia polttava ja rasvaa kiinteyttävä kunto-ohjelma, joka ei edes tunnu kuntoilulta, koska se on niin hauskaa. Zumba on kuitenkin myös tehokasta. Tutkimuksen mukaan zumbaamalla palaa jopa 6 kaloria tunnissa. Zumba! Tämän hetken kuumin fitness-trendi on nyt myös Suomessa. Aloita sinäkin nyt tehokas ja hauska zumbaaminen. Toimi heti! Kun tilaat heti, saat yhteensä 1000 Zumba-kunto-ohjelmaa, harjoitteluoppaan, rasvaa ja tehostavat käsipainot. Siis yhteensä yli 4 tuntia zumbaamista. Tämä on todella upea tarjous. Tilaa siis heti joko soittamalla tai netin kautta osoitteessa zumbafitness.fi. Zumba! Tämän hetken kuumin fitness-trendi on nyt myös Suomessa. Rasvaa, lihaksia